Pörssisähkön käytöstä sähkölämmitystalossa. Mulla on tämmönen Shellyn järjestelmä tai Shellyn releistä koostuva järjestelmä talon lämmitykseen. Ja tässä on näkymä niistä laitteista ja releistä, mitä laitteita meillä täällä ohjaillaan. Esimerkiksi tuossa nyt rivillä toiseksi yli niin toi LVV eli lämminvesivaraohjausrele, PM1-rele. Toi rele mulla on tuolla mun ryhmäkeskuksessa ja ohjaa kontaktorin kautta sitten lämminvesivaraajaa. Kesäaikana se tutkailee ton Shell EM3 eli alemmalla seuraavalla rivillä olevan aurinkovoimalan tuottoa ja kytkee lämminvesivaraajaa päälle, kun aurinkovoimala tuottaa riittävästi. Tällä hetkellä aurinkovoimala tuottaa hurjat 4,4 wattia ja ei todellakaan siis saada siitä mitään hyötyä. Seuraavana on pesuhuoneen lattialämmitys, sitten on toi sininen rengas oikeassa reunassa kuvaa sitä, että virrat on laitteella, niin on ihan tuommoinen pistorasiaan laitettava Shell Plus Plug S älytulppa. Ja nähdään siitä, että toi kilovetin verran haukkoo, vajaan kilovetin verran ottaa nyt toi ilmalämpöpumppu. Kaikissa näissä releissä on ohjelma, skripti, kiitos vaan tuossa netin kautta, kiitos näiden ohjelmien luojalle ja joka ilmaiseksi niitä netissä jakaa, niin kaikissa näissä on ohjelma, johon sit voi parametreja suht helposti itse asetella ja sitten saada lämmitystä optimoitua. Esimerkiksi sillä tavalla, että se hakee seuraavan vuorokauden halvimpia tunteja ja lämmittää niillä sitten. Noin kaksi alinta kodinhoito KHH-lattialämmitys eli kodinhoitohuoneen lattialämmitys ja eteisen lattialämmitys. Näissä on tämmöinen ohjelma sisällä, joka katsoo seuraavan vuorokauden lämpötilaa ja sit sen mukaan lämmittää. Näissäkin sit niitä asetteluja tai parametreja voi muuttaa, jotta saisi tämmöisen eri säätilalle sopivan lämpötilan sisälle. Mutta tämä kaikki, jotta nämä toimisi hyvin ja sisällä olisi lämmin ja ei tämä sähköllä lämmittäminen tulisi aivan ylivoimaisen kalliiksi, niin vaatii ja edellyttää sen, että niitä halpoja tunteja vuorokaudella on. Nyt esimerkiksi toissa perjantai oli kylmä ja sähkö maksoi sen 2 euroa kilowattitunti, niin meilläkin oli ton Shell Plus HT-mittarin mukaan, niin oli täällä pahimmillaan tai kylmimmillään oli 15 astetta sisällä. Silloin lämmitettiin takalla ja ei se kuitenkaan ihan riittänyt. Vaimo ainakin oli sitä mieltä, että on liian viileitä. Mutta joo, hyvä systeemi, mutta suotavaa olisi, ja että näitä halpoja tunteja riittäisi vuorokauden edes muutama. Muuten tämä ei oikeastaan silloin koko tämä automaatio menettää merkityksensä, jos ei niitä ole. Mutta tämmöinen systeemi mulla. Kiitos mielenkiinnosta. Moi!